17. Ja ajavat myös toisessa. Ihan keskellä. Kyllä se kaatuu, kun siitäkin. Siinä on 2 puuta sit taadettavana, jos ajot sen kaataa siitä. Kyllä se meinaa sen kaataa ihan oikeesti. Sitten oli seuraava kohi vuorottamassa siinä saman tien. Osuuko siihen? Ei osu. On nää kovia huileja, voi ensä ja pystyjä. Täällä ei niin kuin mä sanoin, no niin, jäi pyörä sinne. Koivun kanssa varotaan vähän siitä alla tällä hetkellä. Siinä on nyt koivu kovassa hapeissa tällä hetkellä meneillään ja ei siinä nyt kovia kumarella yhtään. Nyt se koivu otti itsensä eteen ja nyt selittiin, niin tää on oikein mesturilauma. Siinä oli 2 puuta ja 1 keskeltä poikki. Aika kova suoritus. Kaksesta kun nuo kaikki metsurit tulevat. Manu on.